kommunikaatiota systeemiä vastaan, joka koittaa pakottaa meidät vaikka väkisin joihinkin lokeroihin. Sukupuolista väkivaltaa. Kun lapsi syntyy, sen napanuora katkaistaan ja sukupuoli määritellään. Jos lapsi ei täytä sukupuolikarsinoiden ahtaita kriteereitä, se kirurgisin toimenpitein pakotetaan jompaan kumpaan keinotekoiseen sukupuoleen. Lääkärit kehtaavat kutsua itseään modernin lääketieteen ja lääkärietiikan edustajiksi. Barbariaa, sanon minä. Musta tuntuu, että huomenna ainakin tän Fuck the New World Order jutun jälkeen kaikilla on tällainen fiilis. Tuo on lyhyt ja ytimekäs runo, niin kaikki D-kukin jaksaa kuunnella tän loppuun ilman, että nukahtaa. Saa sen nauhoittaa. Laittakaa YouTubeen ja pistäkää sinne tagiksi Krisse Sydän, niin minä kiitän. Noniin, väärät housut. Ilmoitat unohtaneesi lompakkosi kotiin. Minulla elämä toisten housujen taskussa.